No sitten seuraava paketti. Täällä pitäisi olla lähes kaikki puuttuvat osat. Ne pultit, mistä olen puhetta, niitä ei ole, mutta katsotaan. Katsotaas, eli kytkimen painelaakeri. Olisin ottanut BMW alkuperäisen, mutta toi Smithmanilla on jännä, että niillä on vaan yleensä varastossa kaikkea tämmöistä Toprania ja sun muuta, ja kaikkia BMW alkuperäisosia joutuu odottaa monta viikkoa. No, tässä on nyt ne pultit siihen vauhtipyörään, mutta nämä on väärä mittaiset, näillä me ei tehdä mitään. Täällä on vauhtipyörän silmälaakeri, tässä sama juttu. Demari olisi varmaan ollut parempi. Taas jotain Toprania. Tää on varmasti Kampiakselin päätystefa. Joo. Sieltä alta löytyy. Toi liittyy kans siihen Stefaan. Vaihdelaatikkoon ne oikeat pultit. Perhana, tulikohan näitä? Eiku joo. Joo, eli 2 tommoista pidempää. 2 vähän lyhyempää. Tässähän oli nää, en tiedä mistä nää on peräisin, nää ei kuulu tähän autoon ollenkaan, vaan sinne kuuluu tällaiset ja sitten vähän lyhyemmät. Nää saattaa olla sitten sitä paineasetelmaa varten, nää pienemmät tossa. Ja sitten tää koko loppusatsi varmasti on, nää on niitä heloja tuohon vaihelaatikkoon. Eli se koko, mikä nyt onkaan, detentti, bushing, sarja, korkit. Tää muuten oli tuohon, tämmöstä ei aiemmin ollut, tää on joku tämmönen vaahtomuovihomma, mikä menee tuohon väliin. Ei maksanut juuri mitään. Kuulemma helpottaa ja parantaa vaihdetuntumaa. No tää on joko semmonen pakin tai vitosvaihteen helaa. Täällä on? Täällä on sitten jouset taas niihin. Joo, just kyllä. Sama juttu, eli 1, 2, 3, ei vaan 2, 3, 4 vaihteen näitä juttuja. Mikä täällä on lockpin? Okei, no tässä pitäisi olla periaatteessa koko se sarja. Tämä vaatisi vähän puhdistusta ennen kuin näitä kannattaa avata. Lähtisikö tuo rasva tosta? Nyt se olisi siinä pestynä. Eli näiden korkkien takaa pitäisi löytyä se vitonen ja pakki. Se ongelma. Se oikeastaan tässä on aika helposti toistettavissa. Jos näytän sitä vähän. No nyt jos keppiä laittaa, nyt se on tässä keskellä ja mennään tänne pakin suuntaan, niin se palauttaa ihan hyvin. Sitten jos mennään vitosen suuntaan, vielä ei kytketä siis vaihdetta, vaan mennään vaan sen pykälän yli sillä kepillä. Niin se jää makaamaan sinne reunaan. Ja eikä tule takaisin ennen kuin sen avittaa sieltä pois. Sen kuuluisi palauttaa tietenkin se sieltä suoraan siihen keskiasentoon. Ja sitä se ei tee.
Se jää tohon. Eli täältä näiden korkkien takaa pitäisi löytyä ne jouset ja ne helat. Netti on pullollaan näitä ohjeita, miten tää tulee tehdä. Eli noi pidäterenkaat pitäisi saada pois vaan jotenkin repimällä. Sitten tehdään reikä tuohon muovikorkkiin ja pannaan siihen ruuvi. Sitten sitä kautta vedetään ne pois ja sitten sieltä pitäisi tulla se liukuholkki tai se sisäosa siitä, jonka jälkeen se ulkoholkki pitää käytännössä jollain ikään kuin tuhota se sinne sisälle ja repii sieltä pois. Katsotaan miten se onnistuu. Tähän mennessä on lähtenyt siis tää holkki tuolta, tuo kansi. Nyt pitäisi vielä irrottaa tuosta toi pusla tai holkki, mikä täällä sisällä on, ja käytännössä jotenkin puoliksi hajottamalla se tonne ja sitten pihdeillä vedettä se. Eli näin käytännössä. Ja sitten yritetään pihdeillä napata tosta kiinni. Molemmat holkit sieltä tuli läpi, eli tolla tavalla se vaan halkaistaan sieltä, se tuli pois. Ja niin kuin tosta varoiteltiin, niin näkyykö se tosta ehkä näkyy nyt, niin tuommoista skraaduuhan sinne tuli. Kokeillaan paria työkalua. Tämmösen Dremeliinhän mulla olisi tollanen, mikä menisi, on ehkä vähän liikaakin. Voidaan kokeilla myös tavallista tämmöstä moottorisahaviilaa. Tarkoitus on vaan saada vähän tasoitettua sitä, että se uusi holkki siihen istuu kunnolla ja ne skaraadut ei jää sitten sinne ahistamaan. Näistä tuli hyvät. Sitten me siirrytään näihin seuraaviin, jotka on, olisiko ne nyt sitten 2-, 3-, 4- vaihteelle. Niin, onko se niin, että ykköselle ei edes olekaan. Jos tää on pakki, 5. vaihde, varmaan niin. Tuossa on tommoset erilaiset korkit kuin nuo aiemmat. No niin, laatikko on nyt siinä pisteessä. Me ei oikeastaan tässä vaiheessa sille saada enempää. Meillä puuttuu työkalut. Kaikki osat siihen onkin jo. Käydään huomenna keikka Lahdessa. Siellä kaverilla pitäisi olla tällaiset työkalut, millä me saadaan lyötyä noi
helat sisään oikeisiin syvyyksiin ja suoraan. Jatketaan siitä sitten. No nyt tultiin tänne Lahteen Mikon tallille. Katsotaan mitä täältä löytyy. No sieltä Lahdesta ei nyt tullut paljon videoa otettua. Se homma sujuu hyvin ja nopeasti. Jäi se video kuvaamatta siitä, mutta siinä se olisi nyt laatikko. Kaikki holkit laitettu, eli nämä 2, pakki, vitonen, samatin nämä, jotka on kai joko 2, 4, 2, 3, 4 tai 1, 2, 3, en tiedä itse asiassa miten se meni. Mut joo, kiitos Mikolle työkalujen lainasta. Spesiaalityökalut, niin saatiin homma hoidettua hyvin. Samalla tuli tarkistettua, että tääkin pieni liike ilmeisesti kuuluu niin kuin asiaan. Mä ajattelin, että onko tuo laakeri niin huonossa kunnossa, mutta joo, siis tiedän, että tää laakeri on huonossa kunnossa, pitää ääntä, mutta mä ajattelin, että mä en vielä sitä vaihda. Se pitää purkaa silloin koko tää juttu ja se ei ihan helppo ole. Kaikki osat meillä pitäisi sitten melkein olla valmiina. Se juttu sitten vauhtipyörän pulteista. Eli alumiininen vauhtipyörä ja sitten musta pultti ilman prikkaa ja se on 12.9 eli vedetään kunnolla tiukkaan. Niin mä kyllä pelkään sitä, että se tohon puree ja tohon alumiiniin, eli joku alus, joko mielellään semmonen, niitä on semmosia kokonaisia kiekkoja tähän olemassa, teräskiekkoja. Se olisi varmaan paras, mutta niitä jostain Amerikasta nyt pitäisi sitten tilata, niin päätin vähän, että mennään nyt niinku tavallisilla prikoilla, koska yksi toinen alumiinisen vauhtipyörän valmistaja näytti omissa piirustuksissaan, eli että ne kuuluisi laittaa DIN 125 aluslevyt, ei tuosta vaan. Eli DIN 125 aluslevyt, jotka on tässä. Nämä on kylläkin sinkittyjä, eli nyt meillä tulee sellainen juttu tulisi sitten tähän, että alumiini, sinkki, sitten on mustaa, eli tää on niinku joku tällainen fosfatointi tässä pinnassa ruuvissa. Ja se ruuvin pituuskin, missäs, jostakin eli ruuvien pituus, Smithmanilta kävin ja löydettiin hyllystä. Nämä on jonkun toisen, olisiko 316 joku Pemari. Löytyi 28 milliset ruuvit, jotka on samalla kierteellä M12 ja nyt tämä sitten sen prikan kanssa pitäisi toimia. Täytyy vähän mitata vielä, mutta luulisin näin. Eli tällaisella nyt mentäisiin. Joku vinkkaisikin sinne videoihin jo, että prikkaa alle vaan ja sillä mennään. Niin kyllä mä nyt uhmaan jopa sitä valmistajan suositusta, että alkuperäisellä ruuveilla vaan, niin kyllä mä ton aluslaatan siihen haluan laittaa, että se vähän tasaa sitä painetta. Ettei myöskään käy niin, että tää alumiini, kun on tämmönen pehmeämpi materiaali, että se puristuu ja jotenkin pakeeni salta, että jotain sellaista tapahtuisi siinä. Mennään sillä. Joo, mitäs sitten? Seuraavana kaikki osat pitäisi siis olla. Nyt varmasti niin laitetaan toi kampiakselin päätys Tefa-ekana kuntoon. Niin tää vielä rupes mietityttään, kun tässä tätä kierrettä, tai ei ole täydeltä mitalta kierrettä ja mä katsoin sitä, että se niin kun on niin kun vähän kintaalla siinä, että pohjaako se, mutta sen puolesta se ei ole ongelma, sillä kampuran päässä ei se kierre heti ala, eli ei pääse käymään niin, että tämä juuttuisi jo ennen aikoja ennen kuin se niin kuin pohjassa tää homma. Ja siitä pääsinkin sitten mittailemaan vähän miten tämä alkuperäinen on ollut. Eli tuossa on vähän outo
systeemi kyllä, koska tuossa näkyy toi mihin tuo keltainen loppuu, niin se itse asiassa menee sinne kampuran päähän kierteelleen vaan ton verran, eli tuosta kun laskee, niin noin 5-6 kierrosta. Kun sitä täältä katsoo, ja vaikka se tulee tälleen reilusti ulos, mutta kun se kierre jala heti sillä kampuran päässä on vähän erikoinen, ja tää mun ruuvi, tämä on nyt millin verran tulee vähemmän ulos tosta, eli menetetään siinä se 1 kierros. Mun täytyy vielä katsoa, jos siellä kampuran päässä olisi tilaa kierteellä eikä mitään edessä, niin millään laittaisi vaikka 5 milliä lisää pituutta tohon ja saisi sen niinku kunnolla tonne kierteelle. Joo, eli täältä kun katsoo, ton verran siis, joka on, että 21 milliä jos se tulee, niin sitten se pohjaa. Siitä pitäisi muutama milli vähintään taaksepäin tulla sitten. Otetaan se tuolta. Tuolla saattaa olla vähän vähemmän. 21 milliä. Niin ruuvi saisi tulla vaikka nyt 15 milliä helposti. No joo, kävin tarkistamassa, että tuossa tällä uudella ruuvilla tulisi 16 milliä tulee jo, eli ei siinä kyllä tilaa ole pidentääkään sitä ruuvia. Sillä mennään. Aha. Ajatellutkaan, että täältä tulee öljyt pihalle. Okei. Mitäs tämä on? Siinä on sellainen, ja nyt se vaihdelaatikon se puuttuva kiinnitysruuvikin niin itse asiassa löytyi. Sehän on tuolla lohkossa katkenneena. Mites nämä muut? Toki näyttää tuo kierre tuolta sisältä vähän epämääräiseltä. Joo. Mikäpäs siinä sitten? Joo, eli se menisi nyt sitten tällä tavalla. Pystyisiköhän ton pelastamaan? Se olisi joku hyvä alumiinihitsari. Tästä öljypohja ottaa tietenkin pois. Mutta joo, eikö se peltolakeen on 3 kiinnitysruuvilla, eli jos me saadaan toi pelastettua, tämä ja tämä. Tässäkin joku outo, siis ikään kuin se olisi halkaistu toi tää koko kylki tästä. Kai se tolla tavalla kuuluu olla. Ja kuuluuko? Ja mikä täällä on? Mä tiedän. Tääkin on koko kylki auki tänne kierteeseen asti. Ruuvi myös siinä heiluu tolla tavalla. Joo. Mitähän tällä on tapahtunut? Siinä on varmaan joku vähän jotakin sitten. Joku epäonnistunut. Sitten se olisi tietenkin näillä MK-kaseilla, kun nää nyt on kiinni, käytännössä öljypohja. Tosta me saadaan kiinni. Täältä nämä. Tämänkin periaatteessa saisi, kun tosta on niinku yli puolet tallella, niin kierretanko, molemmista päästä mutterit ja tää talteen, tää pala, hitsataan se joskus
joskus siihen kiinni. Eihän tätä tosissaan olisi joku yrittänyt jopa liimata tuohon kiinni. Siltä se vähän näyttää. Tässä on nimittäin... Joo, tässäkin on leikattu tää alunperin auki ja laitettu väliin jotakin liimaa. Sama juttu täällä. Se on leikattu auki, laitettu liimaa. Täällä on otettu oikein isosti auki. Ei ole laitettu liimaa. Sama rälläkäjälki näkyy täällä laatikon täällä päässä ja sekin on yritetty tuossa täyttää liimalla. Onko joku yrittänyt avata ruuvit ilman työkaluja? Se alkaa nyt selviämään, minkä takia nämä on kaikki halkastu ja se on varmaan alkujaan vedetty vaan ylitiukkaan nämä ruuvit ja sitten kun joku polonen, kun se ei ole saanut niitä auki, niin se on joutunut sitten ja päättänyt halkasta kaikki. Ja tää viimeinen, mitä se ei ole tosta halkassu, mä tuossa 5-6 hitsimutteria siihen hitsasin kiinni ja ihan huolella lämpöä laitoin siihen ja siitä ne vaan aina pyörähtää auki ja tää ei tuu tää ruuvi täältä ihan helpolla ulos, eli se varmaan pitäisi porata läpi ja tässä taas tää tila ei riitä siihen poraamiseen. Eikä nämä kierteetkään, kyllä nämä on karmeessa kunnossa, ne tuskin pitäisi kovin hyvin. No joo, en tiedä saatiinko tässä tällä videolla nyt oikein mitään kunnollista aikaiseksi. Tämän asian niin kuin oikein tekeminen varmaan olisi sellainen juttu, että tuo kone täytyy ottaa pois ja ne korvakkeet pitää hitsata kuntoon. Mä pitkään tässä nyt yritin sitä vielä elätellä sellaista toivetta, että me saataisiin se vaihelaatikko siihen nyt jollain konstilla kunnolla kiinni. Todistetusti se 3:llakin siellä pysyisi, mutta kun en mä saa sitä 3:kaan. Ja siltä puuttuu ne ohjaavat holkit, mitkä keskittää sen vaihdelaatikon siihen moottorilohkoon. Ne mä kyllä tilasin, mutta kun niillekään nyt ei ole paikkaa, kun ne on juuri se kohta halkis sieltä. En tiedä, tää vaatii nyt jonkunlaisen tuumaustauon. Miten tää lähtisi tää kone? Mulla ei ole moottorin ostinta. Semmonen totta kai nyt järjestyvä vänkki. Pitääkö tää purkaa tää koko etupää puskuria myöden vai riittääkö, että mä otan syylärin tosta pois? Nouseeko se tosta? Onko meillä tarpeeksi tilaa edes? Ei taida olla. No joka tapauksessa viikon päästä olisi Kaanaalla Drift Madness. Ja mulla olisi lomaviikko. Täytyy pitää pieni tuumaustauko ja päättää, mitä tässä nyt aletaan tekemään. Jatketaan ensi kerralla.